tarjonnasta vaan kaikille. On kova nälkä, pitää mennä syömään. Ei jaksa tehdä ruokaa, joten vaihtoehtona on mäkkäri. Eli ajetaan mäkkärille ja mässäillään ja ajellaan vähän sen jälkeen. Sellaista on luvassa tänään. Mitä v***a? Mitä helvettiä? Ihan hullu! Pidätkö ajaa päälle? Oo. Koska kun ajelee, niin ei ikin tiedä milloin jätkät ajaa päälle. Kun ei kato yhtään. Tässä on toi Regen-jarru on laitettu silleen semitehokkaalle, mitä ei tarvii enää käyttää jarruja käytännössä ollenkaan, ellei tuu tiukat paikat. Menee vaan. Moi, Elmako Ateria kokiksella ilman plussana. Tuossa on, joo, plussana. Ja tuossa on toi Kananmunasta. no ja eurojuusta vielä päällä. Ei muuta. Mä syön tuossa. Joo. Okei, kiitos. Eli nyt katsotaan vähän Twitchiä ja sieltä hyviä striimereitä. Laitan linkin pariin striimeriin mitä mä seurailen. Yes. Sellaiset mä tästä tällä kertaa. En mä jaksa enää lähteä ajelemaan minnekään, niin tästä vaan sit himoon päin. Ehkä mä yhdistän tähän johonkin toiseen videoon, niin tulee vähän enemmän kontenttia. Tai sit en tiedä, en vaan jaksa. Mä laitan nyt pari linkkiä tonne descriptioniin. Sieltä on justiin noita Twitch-streamereitä ja jotain, vaikka pari YouTube-kanavaa, mitä mä itse kattelen. Noit Twitchin jutut on vaan noita Yogscastin tuttuja tai jotain vastaavaa. En oo muita Twitchin puolelta kattonut kuin niitä Yogscastin tyyppejä. Niin tuossa tuli hyvä tommonen pieni spurtti katsojissa, että mitä mä sain 130 tilaajaa yhdessä kuukaudessa. Tosi siistiä. Kiva nähdä, että porukka oikeesti tykkää tsiikailla mun videoita. Eihän nää nyt mitään high quality contenttia oo. Eikä varmaan ikinä tuukaan olemaan, mut jos teillä on jotain sähköpyöriä, mistä haluaisitte nähdä videoa, tai haluaisitte, että mä käyn koeajaa jossain päin Suomeen, niin laittakaa ihmeessä kommenttiin jotain. Mä kyllä mielelläni käyn kokeilemassa ja tekemässä videoita kaikenlaisista sähköpyöristä. Kyllä noin
perussähköpyörätkin on ihan jees. Niin kuin noin 250 wattiset. Mutta mä nyt pääsääntöisesti haluan keskittyä näihin tehokkaampiin sähköpyöriin. MQS Sonista tästä puhelinäpistä tulee video. Semmoista. Mä käyn noita asetuksia läpi, mitä kaikkea siinä on. Tällaisia videoita, tämän tyyppistä säätöä on luvassa tällä kanavalla. Niin, jos kiinnostaa sähköpyöriin liittyvät videot, laita kanavaa tilaukseen. Liketä videosta ja kaikkea tämmöistä kivaa. Jees, se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.